Hey sweetheart, I'm now sitting outside, just enjoying the summer breeze. It's a little windy, but it's quite warm. And I thought I would sing you the song that I really like from Jippu. It's called Kukka kaupan kulmalla. Odotan ratikkaa, yritän unohtaa ikävää, joka jäi mun asumaan. Ratikan ikkunaan kirjoitan sanoja huulipun alla. Sutelen etupenkkiä. Kaula huivissa, kaulani paleltaa kaupan kassalla. Joku iski taas koiransa, sitä kuollutta koiransa. Naapurissa mies hakkaa vaimoaan Havaijin paidassa. Näyttää ihan vanhalta, lihavalta ja vanhalta. Haluisin sytyttää kotiini palamaan leivän pahtimella, mutta pelkäänkin kuolemaa, ilman sinua kuolemaa. Tulisitko vastaan Kukka kaupan kulmalle, kun annan mun sydämen takaisin sinulle? I'm nervous that sorry. I'm a singer, but I just love that song. Lots of kisses and hugs, and I can't wait to talk to you.